pakenee mua vittu. Se on lipun voima vittu. Mä oon syönyt lippuun sen perisen sen paraikko. Missä se on vittu? Tuo oli toinen. Tää mistä se tuli? Kato. Tämä! Tähän vitusti täällä ympäri. Jäi! 3 Chargeria juoksee ympyrää. Ai vittu. Mikä vittu se oli? Mä otin just frisbeen saatana. Mä otin just frisbeen saatana. Antitank miina vittu. Joo, mut sen on mennä les mua ohimoon vittu. Mä kuolen. Blääd! Leppo! Täs puijaset. Leppo! Blääd! Blääd! Nyt on kusetet tuolla. Mies on ihan hyvin elossa vielä. Vittu suoraan! Apua blääd! Miksi nää vihaa mua?